Ja tervetuloa Rotsvokseen. Tänään meillä makutestissä kolmanmakuinen dippi, tämän näköinen paketti. Aivan pakko oli ottaa kaupasta mukaan, koska en ole koskaan ennen nähnyt tällaista. Ilmeisesti uutuus, en ole ihan varma. Kommentoi alle, jos tiedät. Cola Barbecue. Takana lukee kolmanmakuinen grillimaustettu dippimauste, dippiohje. Sekoita dippimausteja 200 grammaa kermaviiliä tai ranskan kermaa. Anna maustua viileässä noin 20 minuuttia ennen tarjoilua. Mauste voi. Sekoita dippimauste ja 75 grammaa voita. Nice. Ja sitten on kaiken maailman ainesosia. Hyvin mielenkiintoinen kola ja barbecue dippi. Ja tätä dippiä mä haluan testata nyt tämmösten perus Broadway tappelsipsien kanssa. Sour cream and onion. Ja käytän piirkan laktoositonta kermaviiliä 200 gramman purkki. Tehdään dippi. No niin, tässä on meillä yksi sour cream and onion sipsi ja tässä on valmista dippiä. En kerennyt nyt 20 minuuttia heittää jääkaappiin, maistetaan ihan tämmösenään. Nyt on mielenkiintoinen. Cola barbecue. Eka maistaa miltä maistuu. Onpa hyvin outo. Nyt on kyllä outo. Mitä ihmettä tämä on? Siis tässä on kokiksen maku. Ja vieläpä aika vahva. Herran jumala. Cola barbecue. Täytyy sanoa, että ei oo kyllä meikäläisen lempidippiä tämä. Siis tää on oikeesti niinku oikein väljähtynyttä kokista. Tosi semmonen hento kokis. Niinku mä en voi mitenkään nyt tykätä tästä. Tosi hento kokis. Ei oo edes hyvänmakuinen kokis. Joka sit sekoittuu tähän PPQ-makuun. Tulee vaan mieleen, että tosi iso fail. Tää on jotenkin fail. Ihan mielenkiintoisen makuinen. Joku voi tykätä, mutta mä en ymmärrä. Mä en vaan ymmärrä tätä. En voi mitenkään käsittää. Sanoisin, että lähtee silleen aika pahasti niin kuin alaviistoon se makuu tuonne peukalon alaspäin ja vähän viistoon. No good. En aio ostaa enää tästä lähtien tätä, koska en tykkää. Mun mielestä tää kokiksen maku saa kulmakarvat kurttuun ja ei tästä voi tykätä. Mä en tykkää tästä. Hyi helvet. Peukalo alaspäin. Arvosnaks annan 1/5. Ei oo hyvä. En tykkää yhtä. 1 piste ulkokuoresta, koska se saa jopa meikäläisenkin ostamaan tätä. Oli niin mielenkiintoisen näköinen ulkoapäin. Se on ihan ok. Maku on ei niin ok. Tämmönen makutesti tällä kertaa. Nyt se on testattu. Hintaa oli 89 senttiä. Eikä tässä muuta ihmeempää, Rotsvox opettelee näihin kuvia näihin tunnelmiin. Thank you.